Se olisi kohta sitten toi loppiainen ohi ihan just ja tällaista ja ilta on mennyt mukavasti ja justiin tuossa kiitos lahjoituksesta kävin alhaalla ja sieltä tuli mäyräkoira, sitten tuli vähän olovia, siellä on olovia vähän sen ja sitten sain juuston. Ja sitten tuli tällainen leffa. Joo, kiitoksia näistä ja tällaista, niin kyllä se tästä mukavasti. Kiitos oikein runsaasti olueista ja leffasta ja tällaista, niin ei tässä muuta kuin oikein lepposta, niin ei muuta kuin niin ja tässäkin niin. Niin ja sitten vielä tästä, oliko tää just semmonen kuin mä kattoin. Kyllä, hetkinen. Missä sen tässä näkee? Tuossa. Joo, kyllä se on. 5.2 olovia. Kyllä, ei muuta kuin tällaista, ei tässä sen kummempaa. Oikein hyvää yötä kaikille ja meitsi alkaa rauhoittua ja katsoa huomisen vaatetukset ja tommosta. Ja tässä aletaan rauhoittua tähän nukkumiseen ja muutenkin. Ei muuta kuin tässä oli loppiaiset, oikein rauhalliset yön jatkot kaikille. Ja ei muuta kuin oikein hyvää arkista aherrusta kaikille näihin kuvia tunnelmiin täältä.